Nyt me tultiin tän Sulokoiran kanssa tänne Megamyynti-areenalle katsomaan vähän tätä uutta eläintarvikeosastoa. Mä en tiennyt, että voi olla näin paljon koirakamaa. Kato totakin! Oi, katos tätä! Kengätkin tehty! Tässä löytyy kanaa. Varmaan tosi hyvää. Isoja. Pienemmille kaloille. Oi, kato hamsterille. Kanille. Joo. Kato kaikki kantoja. Pinamupalojakin. Joo. Linnuillekin. Joo. Oi, kato kalamuotoisia kaloille. Kato kaikki eri värejä. Joo. Tossakin. Eläinmuotoisia. Joo. Kuva. Tässä iso pussi. Mitä tässä? Tässä on jotain tosi hienoa kissahiakkaa. Joo. Tällaista vaan. Se voi vetää tästä. Joo. Kato, sulla koetas tää. Mini. Noin. Onpas kiva. Ihana poika. Istu. Kato, siellä on kissallekin vaikka mitä. Mun mielestä on tosi iso ja monipuolinen kauppa. Mä en oo ikinä ollut varmaan näin isossa eläinkaupassa. Vai mitä sulla? Tää Megamyyntiareena on tosi kiva, hauska ja tosi monipuolinen paikka. Ja täältä löytyy kaikkea muutakin kuin tää pelkkä koiraosasto. Ja kaikista parassahan tässä on se, että tänne voi tulla koiran kanssa shoppailemaan. Me ollaan nyt täällä Orimattilan Megamyyntiareenalla, mutta älkää unohtako, että nää löytyy myös Ylöjärveltä ja Salosta. Nämä valkoiset koirat likaantuu tosi usein ja sit näitä pestää, mutta ei hätää, jos ei ole tarvikkeita. Täältä löytyy apua. Moi kaikki! Mä oon Assi, mä oon 13-vuotias ja mä oon vloggari. Mun kanavan löytää YouTubesta nimellä Assi Parakkus. Jos haluatte nähdä mua lisää, liittykää ihmeessä tilaajiksi.